Hei ja tervetuloa takaisin suomen kielen oppitunnille. Tänään meillä on erikoinen aihe, suomalainen kouluelämä. Suomen koulujärjestelmä on tunnettu maailmalla ja se on tärkeä osa suomalaista yhteiskuntaa. Tänään opimme, miten puhua opiskelusta ja koulusta. Kuvittele, että olet suomalaisessa luokkahuoneessa. Opiskelu on usein rentoa ja opettajat ovat lähellä oppiaita. Koulu ei ole vain opiskelua, vaan se on paikka, jossa jokaisella on mahdollisuus menestyä. Se on hyvin tasa-arvoinen. Ja se on jotain, mistä suomalaiset ovat ylpeitä. Mitä opiskelet? Tällä lauseella voi kysyä toisen henkilön opiskelua alasta tai koulutuksesta. Sitä käytetään usein, kun tapaat uuden ihmisen, etenkin nuoremman. Se on yksi tapa aloittaa keskustelu koulusta. Kokeillaanpa siitä hitaasti. Mitä opiskelet? Jos haluat kertoa omasta opiskelustasi, voit sanoa, olen koulussa, olen yliopistossa. Se on sopiva. Tämä lause on täydellinen, jos haluat kertoa, että olet parhaillaan opiskelemassa. Muista lisästä tykkään opiskella, jos haluat osoittaa positiivista asennetta. Kokeillaanpa sitä hitaasti. Olen koulussa, olen yliopistossa. Tiesitkö, että suomalaiset lapset aloittavat koulun vasta 7-vuotiaina? Koulupäivät ovat usein lyhyempiä kuin monissa muissa maissa ja kotitehtäviä on vähän. Toistetaan tarkemmat lause, mitä opiskelet ja olen koulussa yliopistossa. Näillä lauseilla olet valmis puhumaan suomalaisesta kouluelämästä. Koulu tarkoittaa oppiaitosta. School. Opiskella tarkoittaa oppimista. To study. Opettaja tarkoittaa henkilöä, joka opettaa. Teacher. Luokkahuone tarkoittaa huonetta, jossa opetetaan. Classroom. Ylioppilas tarkoittaa lukiosta valmistunyttä. High school graduate. Mahtavaa, olet nyt valmis ymmärtämään ja puhumaan Suomen kouluelämästä. Muista, että oppiminen on tärkeää. Kiitos, että olit mukana. Nähdään taas.